Ei jumalauta. Entäs nuo tyypit? Uskaltaisiko noita kysyä? No näyttää vähän pelottavilta, mutta... Moro. Viitittekö ostaa mulle kontin? Jos mä annan ton pankkikortin. Ostatko tällä mulle lavaan kaljaa? Moona vasta. Voitko? Moona vasta. Kato, kun mulla ei oo henkkareita, ne ei myynyt mulle. Ostatteko sellaisen kotimaista? Niin. Se sininen laatikko. Jos se kysyy koodia, niin mitä se? 9586. Mutta ei se, jos se pika Oota lähimmä. Joo, oottele. Jees, kiitos. Jumalauta, me ehkä saa. Pölliköhän ne mun koroti.